Moikka and hello from the Music Interview Corner. Today from Espoo in Finland, from the Barona Arena. From the red carpet of the Emma Gala. Emma is the most important music award of Finland. You can say like the Finnish Grammys. And right here we're going to interview today some of the best musicians of Finland. Joo, se oli kyllä iso juttu, että nyt ollaan ehdolla, niin mahtava, mahtava fiilis. Sit on tulos kyllä tosi kova show. Mahtavalta. Siis todella kiitollinen olo. No hyvä tuntuu, tää on ihan hauska. Hieno kemutti sillä. Eniten niinku kiitollinen mä oon siitä, että mun fanit on äänestänyt mua ja mä voitin vuoden artistin yleisöäänestykseen. En malta odottaa.